Olkoon, mihin kuntoon on tämä siskon kromi päässyt. Eli tässä on ollut nastarenkaat alla ja sisko on käynyt siellä talvella ajamassa. Tai no joo, ainakin kerran kaksi käynyt ajamassa ja sitten on vahingossa kaatunut ja mennyt jarrupoliin solmuun. Eli tänään täytyisi pestä tämä siskon kromi, vaihtaa sinne kesätassut alle, sitten suoristaa toi tai vaihtaa mun kromista sopiva poliin. Uusi on tilattu, mutta se ei ole vielä saapunut. Mutta yäk, kattokaa kun iljettävään kuntoon tämä on päässyt. Nyt vaan äkkiä kipinkapin kromi tuohon ulos avoimesta nosto-ovesta. Siihen kunnon liuotin pesuaine niskaan, sen jälkeen painepesulla pesee oikein kunnolla. Ja sitten putki täytyy ehkä käsin vielä hinkata lopuksi sitä rataa. Mutta yäk, päässyt vähän iljettävään kuntoon. Akku siitä on jo laturissa tuolla, niin saa sitten tuoreen akun, tai no ei tuoreen käytetyn akun, mutta täysillä virroilleen sen saa lyö paikalleen. Lähdetään peseen mopedia. Ja alkuun laitetaan tämmönen vaahtopesu, mikä alkaa pikkuhiljaa irrottamaan sitä likaa tosta pyörän päältä. Ja sitten samaan aikaan myös pystyy vannepesuaineen laittamaan, kun saa vähän kosteiksi noi vanteet. Nyt kun siellä on saatu tuo vaahto pintaan, niin antaa se hetkesiin vaikuttaa ja sitten vaan puhaltaa paineella puhtaaksi. Kromi on saatu sisälle kuivamaan ja aloitetaan nyt tästä takarenkaasta, vaikka tää on tutkitusti paljon helpompi tää takarengas vaihtaa, koska tätä mopohan ei oikein saa pukille, koska toi pakoputki menee moottori alta ja vaikka putkeen irrottaa se siltikään sitä ei oikein saa perinteiselle mopopukille, niin toi keulan nostaminen on kromissa tehty hieman hankalaksi. Onneksi tota eturengasta ei tarvi kuitenkaan ihan joka ikinen päivä irrottaa, niin se on hyvä. Katsotaan, kun jumissa toi on toi akseli. Eli talvimopollus on se ongelma, että sitten alkaa pikkuhiljaa menee se mopo tosi huonoon kuntoon, koska esimerkiksi sitten kotosalla, missä sisko on täällä ajanut, niin ei ole ollut mitään mahdollisuutta pestä sitä mopoa talvella. Eli sit varsinkin, jos sitä jää maantiesuolaisin tuohon pakoputkeen, niin se on kyllä niin tosi hurjassa kunnossa. Ja se ei ole kyllä yhtään hyvä juttu. Täältäkin lähtee akseli, joka on nämä vähän elämääkin on nähnyt. Se lähtee sieltä, nyt lähtee tuo jarru poikkeaa ja katsotaan ketju vielä sitä irti pois paikaltaan. Noita holkkeja kannattaa vähän seurailla, että mihinkä ne mahtaa pudota, niin sitten helpompi kasata, kun löytyy kaikki palikat vielä. Ja jarruahan ei tosiaan saa sitten jättää roikkumaan tolla, että se laitetaan tonne tukevasti paikalle. Ja tossa on ton puolen holkki ja tän puolen holkki irtoakin tuolta näin ikään. Ja tästä voi ottaakin tän keskiön irti. Täällä on tämmöset vaimennin kumit, kromissa on vakiona vaimennettu keskiö. Tää on erittäin siistiä. Ja sen jälkeen mennäänkin tänne. Lähestytään rengaskonetta kovaa kyytiä. Niin kuin huomaa, että mulla on täällä vähän levällään. Kaikki systeemit. Tässä on tosiaan isän saappia pitänyt vähän laittaa ja siitä on jäänyt vähän noita kaikkia osia tähän. Joka tapauksessa otetaan toi kärry tosta noin ja sit se onkin heti väärällä puolella se venttiilihattu. Eli venttiili avain työkalulla napataan sieltä nyt venttiili heti alkuun irti. Mistäs se menee? No niin. Voin suositella kuulosuojaimia, nää pitää aika ikävää ääntä nää paineilmasysteemit, chydeemit. Tällä välin kun toi kompressori pumppaa, niin täytyisi saada jotenkin toi rengas tuolta hyllyltä alas. Ne on uutena ostetut, niin ne on hyvässä kunnossa. Katsotaan, onks toi nyt se oikea rengas sitten. Tää on koko 130/70/12. Se tulee tohon tilalle. Nyt on semmonen meidän chanssi, että on varmaan tarpeeksi ilmaa kompurassa. Tää on painettu vanha rengas alas tästä vanteelta. Eli tässä on tärkeää saada se vanne menemään kahteen noista klipsuista, niin sen jälkeen se menee tuohon. Noin. Nyt täytyy laittaa toi systeemi tonne. Noin. Testataan, että se vanne pyörii siinä. Sitten täytyy saada tosta toi reuna tohon työkalun päälle näin.
Sehän lähteekin sieltä se rengas aika lailla helposti. Ja nyt tää rengasrauta täältä välistä ja nyt pitäisi lähteä rengas pois. Mä en tiedä saako siitä GoProlta mitään selvää oikein, mutta nyt kun vähän tosta nostaa ne ja pyörittää samalla, niin sitten se sieltä lähteekin. Niin toi vaan noin. Vanha rengas on saatu sieltä pois. Tässä vaiheessa katsotaan, että jarrulevy on tällä puolella. Sitten katsotaan tarkasti tää pyörimissuunta. Se tulee noin. Otetaan nyt ensin tälle toiselle puolelle vähän tätä asennuspastaa. Eli tää on siis tällaista vähän niinku, tää on ihan tarkoitettu tähän renkaiden asentamiseen tää tavara. Eli menee rengas helpommin paikalleen ja se pienentää sitä riskiä, että hajoaa toi renkaan kudos. Eli koska tubeless vanne, niin se on tosi oleellista, että se kudos ei mene rikki. Eli katsotaan nyt sitten. En tiedä meneekö ihan heittämällä paikalleen vai joutuuko käyttää rengas työkaluun, mutta eipä joutunut näemmä. Tälle puolellekin ihan vähän se, mutta ei saa läträtä liikaa. Se voi vaikeuttaa sitä asennusta, että se alkaisi lipsumaan sitten. Näin. Mitäs tarviiko täällä tällaista työkalua? Eli joo, nyt on semmonen homma, että se ei veinaa jotenkin nyt pysy tuolla toi vanne, niin tehdään tähän tämmönen hassu hauska kikka. Otetaan toi tosta pois. Näin. Nyt sen renkaan pitäisi mennä sinne kitisemättä paikalleen. Noin. Eli tää estää sen, että se rengas ei sitten lähde nousemaan väärästä paikasta. Nyt sit kun sinne menee sitä ilmaa tonne renkaaseen, niin sillä että se kaksi kertaa paukahtaa, niin sit tietää, että se on vanteella. Noin. Kaksi kertaa paukahti ja sitten semmonen kaksi paaria painotta on aika hyvä. Kohta voi melkein käyttää sanontaa jälleen kerran, että enää puuttuu loput. Nyt täytyy vaan kastaa tänne vanteeseen vielä nää vaimennuskumit paikalleen. Eli tää on ihan fiksuu mun mielestä, että Chromissa on vakiona vaimennettu takanapa. Eli koska tää ratas on erillisessä palikassa kiinni kuin tässä vanteessa, niin se veto ei välity ihan samalla tavalla tohon vetoakselille sit, niin saattaa kestää vähän pidemmän parempana, mutta toisaalta mä en oikein taas siinä mielessä ymmärrä, että miksi Chromissa on tommonen systeemi, kun ei tässä nyt ihan kauheasti tehoi kuitenkaan ole. Eli näin ikään sinne on saatu akselikin nyt läpitteen ja on muuten vähän semmonen homma, että joutuu ketjuakin kohta varmaan lyhentään, eli täällähän on säädöt jo niinku tapissa. Onneksi on takarengas saatu sinne vaihdettua paikalleen, niin enää puuttuu oikeastaan loput, eli toisin sanoen eturengas. On tää aina vähän työlästä vaihtaa näitä renkaita, mutta toisaalta onnistaa vain kerran vuoteen. Siis kesärenkaiden vaihtoa, talvirenkaiden vaihto on toinen kerta vuoteen. Joo, ei aleta laskemaan niitä. Tehdään loput ja sit fiilistellään. Se on niin sanotusti se Chromin eturenkaan vaihto hieman hankalaa, koska tuonne ei saa pukkia moottoria, mutta onneksi on pinkkari. Ja öljykki tuli vaihdettua nyt samalla setillä. Okei. Video loppuu vähän soundcheckia. Nyt on joka tapauksessa lyöty tää Siskon Chromi niin sanotusti kesäkuntoon. Siinä on vaihdettu eteen sekä taakse, kesärenkulit alle ja sitten akku on ladattu, heitetty paikalleen. Ja uudet moottoriöljyt mä heitin sinne 1,1 litraa sinne meni. Ja nyt se näyttää tikun mukaan olevan aika hyvässä kondiksessa. Eli uudet moottoriöljyt pääsee taas pitkälle tähän kauteen. Ketjut mä joudun itse asiassa vaihtamaan tuossa taustalla, koska ne vanhat ketjut oli päässyt tosi huonoon kuntoon. Eli ne oli ayvan rikki alkuperäistä, koska ne nyt 10 11 000 ajettu, niin ne oli vaihtokunnassa. Mulla sattuu onneksi olemaan Chromin sopivat ketjut tossa, mutta ne vaan ei sopinut tälle 15-piikkiselle rattaalle, mikä tässä oli. Niin eteen joudun laittamaan yhden koon pienemmälle 14-piikkisen rattaa, niin sit sopi se uusi ketju paikalleen. Ei tässä muuta, mutta toi ketju on nyt tommonen sininen, jos sitä videolta nyt näkee, no tuot näkee ainakin. Eli sininen ketju siinä on, mutta sehän nyt ei haittaa oikeastaan mitään. Siskon on hyvä lähteä nyt täällä ajelemaan.
hän todennäköisesti saa autokortin ikäpoikkeusluvalla, ei ole ihan vielä varmaa, mutta todennäköisesti, mutta tekee samalla tavalla, miten mäkin tein, eli prätkäkorttia, kun ei aikaisemmin saa, niin mäkin ajelin 17-vuotiaana vielä kromilla ympäri ämpäri, kaikissa miiteissä sun muualla, kun ei ollut vielä muuta kuin se autokortti, niin kemmukortillakin pärjäs sen vuoden ajan. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta pitkästä aikaa Chromin kanssa vähän sähläämistä. On aina mukava huoltaa tätä pyörää, koska tietää aika hyvin, mitä tälle pitää tehdä, että miten vaihtaa öljyt ja renkaat ja kaikki. Että alkaa olemaan sillä lailla aika tuttua touhua. Eli palataan uuden videon merkeissä asiaan. Kiitti ja kuitti.